Perovuo, kävi tuossa viime kauden päätteeksi vähän pelaamassa Puolan liigaa ja nyt sitten takaisin HJK:ssa. Minkälainen kokemus tämä Puolan reissu oli? No, ei sellainen kuin tapahtumia puuttunut, että sanotaanko, että aika mielenkiintoinen. Että pelillisesti oli hyvä, että kyllä siinä lyhyessä ajassa ehti jotain ottaa mukaan sieltä, että muutama hyvä matseihin pelasi siellä Puolan liigaa ja kappia ja sitten oli vähän seuraavalla vähän ongelmia siellä sitten ja se loppui sitten mun ja monen muunkin kohdalla aika lyhyen se homma siellä, että se siitä, se on historia. Nyt on sitten uudella HJK-visitillä takana muutama peli ja miltä se on nyt sitten tuntunut olla takaisin HJK:ssa? No tosi hieno, niin kuin tuossa silloin sopimuksen kun allekirjoitin, niin sanoinkin, että hieno olla takaisin ja kyllä tässä kesän aikana, kun on nyt aluksi vähän niin kuin sivusta seurannut, kun on pitempään jo harjoitellut tässä mukana, niin katsonut, että on tosi hyvä meininki jengissä ja tullut paljon uusia juttuja siinä sillä välin, kun mä oon ollut poissa ja tosi hyvällä fiiliksellä tullut mukaan tähän ja nyt on tullut paljon pelejä heti lyhyessä ajassa ja mikä se on parempaa. Nyt on tunnin päässä tärkeä peli Rapid Wieniä vastaan alkamassa. Millä mieli HJK lähtee tähän kamppailuun? No totta kai meidän pitää luottavaisin mieli olla ja lähteä rohkeasti pelaamaan omaa peliä, yrittää olla oma itsemme tuolla kentällä koko 90 minuuttia. Että sillä tavalla meillä on mahdollisuudet saada tästä hyvä tulos. Että kyllä se usko meidän joukkueessa on vahva ja keskittyneesti lähdetään pelaamaan aika jakso. Minkälaisia seikkoja on HJK käynyt tässä harjoituksessa ja videopalavereissa läpi ennen tätä peliä? No ollaan käyty tietysti vähän läpi vastustaa, että minkä näköisiä pelaajia siellä on ja mitä vastustaja hakee heidän pallollisessa pelaamisessa. Ja sitten yritetty vastaavasti kanssa sit katsoa, että minkä näköisiä heikkouksia heillä mahdollisesti löytyy sit siinä puolustuspelissä, että mitä kautta me voidaan sitten heitä rankasta ja ollaan sitten yritetty vähän treeneissäkin sitten kiinnittää sellaisia juttuja huomiota ja ehkä pieniä muutoksia siihen meidän omaakin juttuun tai sanotaanko lisäyksiä, että ollaan yritetty ottaa huomioon ne seikat ja lähdetty siitä, että ei mitään tietenkään suuria muutoksia omaa peliin kannata tässä vaiheessa lähteä tekemään. Mitkä ne on tänään ne HJK-iskun paikat sitten? No, sanotaan tällä kliseisesti, että vastahyökkäykset on varmaan aika isossa roolissa, että se nyt on futiksessa aina aika vahva ase, mutta että näissä europeleissä erityisesti, niin kyllä se suunnanmuutospeli on isossa roolissa, erikoistilanteet, että ihan kumpaankin päähän, että meidän täytyy myös olla tosi tarkkana, että jos me hallitaan palloa peliä, niin ollaan valmiina, että jos satutaan pallo menettää, niin ollaan hereillä heti, ettei he pääse vastaavasti rokottaa. Että heillä on varmasti juoksuvoimaisia kavereita kanssa. Toivotaan parasta. Kiitos Joelle, onnea ilauttelu. Kiitos paljon.
TVn suorassa lähetyksessä nyt HJK 1-1 tasoitusmaalintekijä Robin Lood. Minkälainen ottelu oli? No tosi tiukka, että eka puolen aika oli aika huono meiltä, että vähän pallo poltti jalassa ja sun muut, mutta onneksi me saatiin tuossa tokalla puolella pelistä kiinni ja saatiin voitto kotiin. Siinä tosiaan Rapid meni 1-0 johtoon ja sitten pääsit iskemään sen tasoitusmaalin. Kerro vähän tuosta maalista. No sain siinä vähän tilaa siinä jossain 20-25 metrissä vasurin pääsi vetää, että sain hyvä osuma palloa, niin se oli hyvä. Minkälainen fiilis se oli, kun pallo painui sinne takayläkulmaan? Tosi hienoa, että varsinkin sinne fanien päätyy saa tehdä maali, niin se on aina hienoa.
sitten vähän tuosta pelin kulusta ennen tuota maalia, Viinin maalia, niin oikein ei kumpikaan joukkue päässyt ihan hirveästi maalipaikoille. Sitten sen jälkeen tuntui vähän peli aukesi enemmän. Mitä mieltä olet tuosta? No joo, oli se vähän semmoista taistelua siinä keskellä, ettei kumpikaan oikein päässyt maalipaikoille. Et ehkä ne maalit sitten vähän avasi kummankin peliä, että sitten se alkoi näyttää jo vähän paremmalta. Minkälaisia seikkoja Mika Lehko sua painotti tuossa taululle, mitä HJK:n piti parantaa ensimmäisen puolen aikaan nähdä? No pallollista pelaamista ehdottomasti, että me menetettiin ihan liikaa palloa tuossa ekalla puolella. Et se oli semmoinen lähtökohta, että koetaan saada siitä omasta pelistä ja omasta pallollista pelistä parempaa. Tosiaan 2-1 tärkeä voitto HJK:lle. Minkälaiset lähtökohdat täällä luo tuohon toiseen osaotteluun? No se on hyvä, että me saatiin nyt kaksi maalia, kun ne teki se yhden vierasmaali, että se vähän harmittaa. Mutta onneksi me saatiin noin kaksi maalia, että saatiin yhden maalin etu sinne vieraisiin. Mitä näet nyt, kun olet yhden pelin pelannut Rapid Wienia vastaan, niin minkälainen joukkue se sitten oli? Hyvä joukkue, että aika vauhdikas joukkue, että tosi juoksuvoimainen ja siellä on hyviä pelaajia tuolla yläkerrassa, taitavia pelaajia, että tosi laadukas joukkue. Mitä näet, että mitkä on ne HJK-mahdollisuudet tuossa toisessa osattelussa? No, meillä on hyvät mahdollisuudet. Me nähtiin, että tänään ei ollut läheskään meidän paras peli ja silti saatiin raavittu voitto. Että se antaa uskoa tuonne vieraspeliin, että me voidaan omalla paremmalla pelillä hoitaa se homman kotiin. Toivotaan, että se homma hoidetaan kotiin. Kiitos Robin ja onnea tuosta maalista ja voitosta. Kiitos.